Miten sun mielikuva tai asenne muuttuisi, jos sulle selviäisi, että ihmisellä, jonka sä tapaat tai jonka kanssa sä teet ehkä töitä, onkin päihdetaustaa? Entä jos hän on tehnyt menneisyydessään rikoksia? Voiko ihminen todella kääntää menneisyytensä voimavaraksi ja auttaa myös muita? Mä haluan selvittää, minkälaista on rikos- ja päihdetaustaisten kokemusasiantuntijoiden työelämä. Kokemusasiantuntijanahan voi toimia periaatteessa kuka tahansa, jolla on jotain omakohtaista kokemusta jostain elämänhaasteesta, sairaudesta tai sitten vaikka läheisenä omaisena olemisesta. Kokemusasiantuntijuus on tunnistettu erityisen hyvin jo nykyään sosiaali- ja terveysalalla, mutta silti se on vähän villilänsi. Sitä ei ole niin hyvin säädöstelty ja heillä ei esimerkiksi ole omaa työehtosopimusta. Lähdetään tapaamaan muutamia kokemusasiantuntijoita ja tähän alaan liittyviä ammattilaisia. On kiinnostavaa päästä kuulemaan, että miten kokemustietoa nykyään hyödynnetään ja toisaalta myös, että minkälaisia mahdollisuuksia sen hyödyntämisellä voisi olla. Ensimmäiseksi mä tapaan Tonin, joka toimii kokemusasiantuntijana Porvoon Klubitalolla. Mulla on 20 vuotta vankilataustaa ja 35 vuotta päihteiden käyttöä. Olin tuossa Paikka-Auke-hankkeessa Tukikohta ry:ssä ja nyt mä oon oppisopimuskoulutuksessa tässä Klubitalolla. Mitä kokemusasiantuntijuus merkitsee sulle itsellesi? Se, että sä saat jonkun lopettamaan rikollisen toiminnan tai päihteiden käyttö, niin se on jo plussa. Jokainen on voitto, jos saat edes vaikka hetkeksi niitä lopettamaan. Mikä kokemusasiantuntijatyössä on ollut haastavaa? Esimerkiksi pikkupaikkakuntaa, missä mä asun, niin siellä otettiin vastaan vähän siihen malliin, että on punainen vaate siellä vielä. Eli yritin tarjoa esimerkiksi itteeni 9 euron miehenä kokemusasiantuntijuutta, että mä olisi pitänyt vastaanottoa. Ei kuulemma tarvittu, kun ei ole semmoista ongelmaa. Yritin tarjoa itteni nuorten pajalle, nuorisoetsiviin. Sitten sain kuulla, että ei ole varmaan oikea kohderyhmä meikäläiselle. Sitten hän joutui rupeaa miettimään, että onko sitten henkilöstä kyse vai pelkästään siitä menneisyydestä, stigmasta. Kun mä laitan hakemukset nyt esimerkiksi tonne Helsinkiin Tukikohta ry, niin siellä otettiin saman tien, kun oli kokemusasiantuntija. Ja Tonin tapaamisesta mulle jäi jotenkin mieleen hänen vahva tahto päästä työskentelemään omaa kokemustaan hyödyntäen ja sitä kautta auttamaan muita. Helsingissä mä tapaan Lauran, jolla on ollut vähän erilainen matka kokemusasiantuntijaksi. Mulla on 12 vuoden päihdehistoria, että olen käyttänyt päivittäin ja sitä ennen en ole ollut palkkatöissä yli 10 vuoteen. Miten sä päädyit kokemusasiantuntijaksi? Alun perin mä hain mun Päihdepolin työntekijän suosituksesta siihen koulutukseen. Olen ajatellut, että kokemusasiantuntijoita tarvitaan, mutta se ei ole mun juttu. Tuntuu, että mä en ehkä halua sitä omaa menneisyyttä käyttää niin vahvasti töissä. En kokenut sitä omaksi, mutta sitten se mun työntekijä sanoi, että mä voin hakea ihan sillä perusteella, että mitä se koulutus antaa mulle mun omaan toipumiseen liittyen. Ja silloin mä olin alkuun ihan ihmeessäni, että voiko niin kuin noin itsekäällä syyllä hakea. Ja sitten se vaan sanoi, että yleensä koulutuksia haetaan sen takia, että mitä ne itselle antaa. Ja se olikin tosi hyvä. Niin kuin jotenkin sen oman sen hetkisen elämäntilanteen tarkastelu ja koko sen menneen aiemmin eletyn. Että kyllä mä koen, että sain siitä jo silleen paljon. Niin jos se alku oli vähän semmoista ehkä epävarmaa, niin niiden koulutusten aikana ja sitten tätä työtä tehdessä niin on vaan vahvistunut se, että kun olen ihan konkreettisesti nähnyt, että mitä mä voin antaa muille. Toivon luominen ja jotenkin se, että on mahdollisuus itse muuttua ja muuttaa myös sitä, mitä on ympärillä. Tai sitä, niin. Mä mietin, mitähän Lauran työnkuvaan kuuluu. Pääasiassa ohjaan vertaistuellisia keskusteluryhmiä työparin kanssa naisille. Ja sitten koulutetaan ammattilaisia naiserityisestä työstä ja traumainformoidusta työotteesta ja pidetään webinaareja ja
Järjestetään pop-up-ryhmiä ja erilaisia tapahtumia. Miten ne työtehtävät jakautuu tai miltä se yhteistyö on tuntunut? Koen, että meillä on tosi tärkeää se, että ollaan työparina, että on kokemusasiantuntija ja sitten ammattilainen ja että me ollaan hirveän tasavertaisia siinä meidän tiimissä, että jäisi paljon vajaammaksi se, jos olisi vaan niin kuin vaikka niitä ryhmiä vetämässä vaan ammattilainen tai vastaavasti vaan kokemustaustainen. Vertaistuen merkityksestä ja hyödyistä on paljon ihan tutkimustietoakin, mutta se vaatii varmasti tosi paljon luottamusta näiden ihmisten välillä. Mua kiinnostaa, mitä Laura ajattelee luottamuksen rakentumisesta. No se luottamus se ei tule hetkessä eikä tule silleen itsestään. No ehkä ainakin sitten kun on ymmärtänyt sen, että ne muut on kokenut, jos ei ihan kaikkia samoja juttuja, niin ainakin paljon samaa. Tai se on kai just se vertaistuen voima, että tietää, että ihan sama mitä sä oot tehnyt tai mitä sä kerrot, niin siellä on aina joku muu kokenut sen sama ja että sua ei tuomita mistään. Jos ei ole elänyt sitä, niin voi olla vaikea ymmärtää niitä ja sitten voi olla ehkä vaikea hyväksyä, kun on itsekin vaikea hyväksyä niitä jotain asioita, mitä on tehnyt, niin sitten se, että tulee niiden kanssa näkyväksi tai edes myöntää niitä itselleen. Et kun ne on semmoisia juttuja monesti, mitä vaikka haluaisi itseltäänkin piilottaa. Se vaatii opettelua, että toimiikin ihan toisella lailla, miten on koko elämän toiminut. Koulutetulla kokemusasiantuntijuudella halutaan täsmentää sitä, että sitä omaa taustaa on tarkasteltu monista eri näkökulmista koulutuksen kautta ja ehkä siten pystyy vielä laajemmin hyödyntämään esimerkiksi myös tämmöisissä palveluiden kehitystehtävissä. Kokemusasiantuntijuus voi olla siis paljon muutakin kuin pelkästään rinnalla kulkemista ja vertaistukea. Minkälaisia kokemuksia mahtaa työnantajapuolella olla? Kokemusasiantuntijuus on hirveän iso voimavara, jos mietitään vaikka työyhteisöä tai sit sitä asiakastyötä, mitä he tekevät. Kyllä siellä on sellaisia niin kuin tietyllä tavalla semmoista osaamista, joka sitten ehkä niin kuin ihan pelkästään koulutetuilta työntekijöiltä puuttuu. Nimenomaan asiakkaan kohtaamisessa ja siinä asiakkaan elämän ymmärtämisessä. Mitä kokemusasiantuntijoilta sitten niin kuin vaaditaan, että voi työskennellä teillä? Meillä kokemusasiantuntijat työskentelee pääosin ohjaajina, esimerkiksi meidän päiväkeskuksissa ja meidän asumispalveluissa. Periaatteessa se riippuu vähän siitä työnkuvasta, että mitä tulee tekemään. Et jos meille tulee vaikka niin kuin esimerkiksi nyt sinne nuorten kohtaamis- ja tukipisteeseen ohjaajaksi, niin siellähän ei tavallaan yhteiskunnan taholta sanella esimerkiksi koulutusvaatimuksia. Toisin kuin sitten, jos meillä mennään ostopalvelusopimuksen varaisiin asumisyksiköihin, joissa sitten se ostaja-asiakas, eli käytännössä kunta tai hyvinvointialue, voi sanella ne koulutusvaatimukset. Niin siellä kokemusasiantuntijoiden tulee olla vähintään sosiaali- ja terveysalan peruskoulutuksen käyneitä. Mutta siellä meidän kehittämistoiminnassa, eli näissä hankkeissa, niin siellä ei vaadita käytännössä sitä koulutusta. Usein puhutaan siitä, että olisi hyvä, että olisi 3 vuoden raittiustausta vähintäänkin kokemusasiantuntijalla. Ja sitten tietysti, että on päässyt eroon, niin mikäli on ollut sitä rikollista taustaa, niin siitä eroon. Moni on kouluttautunut joko sitten Keijon kautta tai sitten ihan käynyt esimerkiksi sosiaali- ja terveysalan perustutkinnon, eli lähihoitajiksi. Kaikki ei välttämättä tee sitä kokemusasiantuntijatyötä sillä kärjellä, että heillä on se oma kokemus, vaan he on kouluttautunut ja se on heidän se pääagenda, millä he työskentelee, mutta että se kokemusasiantuntijuus on siellä taustalla ikään kuin voimavarana. Ja sitten osa taas painottaa hyvin paljon siihen kokemusasiantuntijuuteen, eli he tekee sillä kärjellä töitä, että heillä on sitä omaa kokemusta. Tarjoatteko te jonkinlaista tukea näille kokemusasiantuntijoille sen työsuhteen aikana, vaikka siihen ammatilliseen kehittymiseen tai siitä hyvinvoinnista huolehtimiseen? Eli heillä on ihan täysin samat oikeudet ja mahdollisuudet kuin muillakin työntekijöillä. Samat työsuhde-edut. Kokemusasiantuntijuudella on selvästi paljon hyötyjä, mutta olen myös ymmärtänyt, että se työ on toisinaan aika haastavaakin ja se voi tulla lähelle niitä omia kipupisteitä. Mietin, että minkälaisia haasteita kokemusasiantuntijatyöhön voi liittyä.
Voi olla, että joskus on ihan sellaisia yksittäisiä poikkeuksia, että kokemusasiantuntija ei ole ehkä sitten kuitenkaan niin hyvin pärjännytkään siinä työyhteisössä, mitä on ollut se oletusarvo, mutta niissä tilanteissa kokemusasiantuntija usein itse sen jotenkin tajuaa, että ehkä tämä ei olekaan nyt vielä hänen juttu. Ehkä hän ei ole vielä sitä omaa historiaa tarpeeksi paljon käsitellyt, että pystyisi niinku työskentelemään osana työryhmää. Ja niissä voi olla, että on ollut pieniä haasteita sitten suhteessa työryhmään myöskin, mutta ne on hyvin poikkeuksellisia ja niitä on tosi vähän. Seuraavaksi mä tapaan Miskan, joka on kouluttautunut mielenterveys- ja päihdetyöntekijäksi, mutta hyödyntää vahvasti omaa kokemustaustaansa työssään. No mun työhistoria on sellainen, että mulla on pitkä 20 vuoden semmoinen väli, että mä en ole tehnyt mitään töitä. Että siitä 12 vuotta vankilassa ja sitten tuolla kadulla. Mutta sitä ennen mä oon tehnyt monenlaista, että mä kengitin hevosia, mä opiskelin hevostenhoitoalaa joskus ihan nuorena. Ajoin kilpaa ja jopa valmensin. Miten se sun oma kokemus näkyy sun nykyisessä työssä? Kyllä se näkyy väkisin, vaikka on opiskellut tätä alaa, mielenterveys- ja päihdealaa ja muitakin opintoja tässä, niin kyllä se näkyy tosi monella tavalla. Et oikeastaan ehkä eniten se näkyy tässä työssä, kun mä kohtaan tätä meidän kohderyhmää, niin sillä tavalla, että mulla on valmiiksi heti sama taustakieli ja semmoinen tunnekieli heidän kanssaan. Ja mun on ehkä helpompi silloin tämmöisiä ihan todellisia, tutkittujakin niin kuin auttavia teemoja tuoda esille ja nostaa, niin kuin, koska mä oon käytännössä niitä itse käynyt läpi. Miten sä kuvailisit sitä teidän asiakasryhmää? No meillähän on kohderyhmänä rikostaustaiset romanimiehet. On paljon erityispiirteitä, mitä kulttuuri tuo mukanaan siihen. Mä sanoisin näin, että tosi paljon potentiaalia, mitä nämä tyypit ei itsekään tiedä, että niissä on. Mikä aina sitten paljastuu ja itselle on sellainen asia, mistä saa sitten onnistumisen kokemuksia, kun ne alkaa tulla esille. Rikos- ja päihdetaustaisiin henkilöihin saatetaan liittää tosi vahvoja ennakkoluuloja ja uskomuksia. Heistä saatetaan ajatella, että he on esimerkiksi väkivaltaisia, vaarallisia, epäluotettavia, kykenemättömiä noudattaa sääntöjä ja sopimuksia. Mä haluan vielä kysyä, minkälaisia ennakkoluuloja meidän kokemusasiantuntijat on kohdanneet, tai onko heillä itsellä ollut ennakkoluuloja työelämää tai ammattilaisia kohtaan? Olen kohdannut monenlaisia ennakkoluuloja, mitkä mä ymmärrän kyllä hyvin. Musta tuntuu, että melkein kaikilla on jonkunnäköinen mielikuva, että miltä näyttää tai millainen on päihteitä käyttävä ihminen. Mä oon ollut erittäin viranomaisvastainen ja mun mielestä jopa sosiaaliohjaaja on kuulunut siihen samaan kastiin, että ne on niinku virkavallan kätyreitä. Eli mä en ole suostunut hirveästi jutella ammattilaisille, edes lääkäreille. Ihan vaikka se, että kun menee jonnekin palveluihin, niin onhan sieltä monesti tullut vaikka ammattilaisilta mua kohtaan ennakkoluuloja, että ne on ajatellut valmiiksi jo sen mun tilanteen tai mihin suuntaan mä oon menossa, eikä ole välttämättä niinkään kuunnellut sitä, mitä mä kerron. Mulla oli valtavia ennakkoluuloja itsellä niin kuin työn tekemistä ja ylipäätään niin kuin kaikkein, no varsinkin kolmannen sektorin toimintaa kohtaan. No käyttöaikana varmasti katsonut kokemusasiantuntijat vähän eri silmällä silleen, että ne saattaisi olla tehdä yhteistyötä poliisin kanssa ynnä muuta. Mutta olen totenut näin, että se ei ihan pidä paikkansa ne ennakkoluulot nimenomaan. Kyllä tietenkin, jos tulee maailmasta, missä koko yhteiskunta on vihollinen tai vastustaja, niin siinä on rakentanut itselleen jo tosi vahvat ennakkoluulot ja asetelmat siihen, että mä oon tällä puolella ja ne on tuolla puolella. Noi ei tule koskaan ymmärtää mua, eikä noi tule koskaan hyväksymään mua, ei noi tule koskaan antaa mulle anteeksi. Mitä pitäisi tapahtua, että päästäisiin näistä ehkä molemminpuolisista ennakkoluuloista eteenpäin? No kyllä meillä varmaan ensin täytyy olla halua päästä niistä, että semmoinen tahtotila pitää olla molemmin puolin. Meidän pitää niin kuin alkaa nähdä
niin kuin mahdollisuuksia tässä yhteiskunnassa. Ja on ehkä silleen, että vaikka kokemusasiantuntijuudesta puhutaan paljon, niin kyllä sitä silti monesti pitää jotenkin niin kuin avata ja kertoa, että mitä se tarkoittaa. Että ihmiset ajattelee herkästi, että se on vaan sitä, että mä oon kertomassa omaa tarinaani ja että se on niin kuin se työ, mitä mä teen. Mutta kun se on niin paljon muuta, että jos ajattelee ihan vaikka palvelujen suunnittelusta, niin kyllähän siis kuka niistä tietää paremmin kuin semmoinen ihminen, joka niitä palveluita käyttää. Kokemusasiantuntijuutta voidaan siis hyödyntää todella laajasti. Yksi merkittävä asiakasryhmä on vankeusrangaistuksia suorittavat henkilöt. Joillekin se vankeustuomio voi olla pakollinen pysähdys ja mahdollisuus tarkastella elettyä elämää uudesta näkökulmasta. Miten kokemusasiantuntijuus näyttäytyy Rikosseuraamuslaitoksen toiminnoissa? Mä jotenkin ajattelisin, että heidän kanssaan tämä työ olisi vaikuttavampaa. Kokemusasiantuntijat ja heidän tärkeä roolinsa tunnistetaan kyllä semmoisella periaatetasolla. Siinä saattaa olla valtakunnallisesti vaihteluakin, ehkä vankiloiden välilläkin, mutta että kyllä siellä niin kuin aktiivisesti käydään tapaamassa rangaistustaan suorittavia eri yksiköissä. Meillä on ollut yhteistyöpalvereita henkilökunnan kanssa, mutta mä jotenkin ajattelisin, että siinä kyllä voitaisiin vielä sitä tehostaa. Mikä merkitys kokemusasiantuntijatyöllä on sun mielestä? Meidän naisten ja miesten irrottautuminen rikoksista tai elämänmuutos, mitä he sitten itse elämältään toivomatkaan, niin se tukisi sitä paremmin. Ja tämän mä oikeastaan perustan siihen, että niin kuin näkyy, niin mä edustan viranomaista tällä virkapuvullani. Ja paitsi, että esimerkiksi vankiloissa on hierarkiat, niin nyt jotenkin ehkä uutena piirteenä mä oon huomannut, että se semmoinen hierarkisuus ja viranomais- ja hallintoalamaiskulttuuri, joka ehkä korostuu suljetussa ympäristössä, niin on tullut myös, että meistä virkamiehistä rupeaa tulemaan kaikennäköisiä asiantuntijoita. Eli me ollaan asiantuntijoita siinä, että mikä vie pois rikollisuudesta, ja me ollaan asiantuntijoita siihen, mistä se aiheutuu. Ja me kovasti tykätään niin kuin arvioida ja analysoida asioita ja puhutaan riskien hallinnasta. Mutta kokemuksellista asiantuntijuutta meillä ei ole. Kokemusasiantuntijat, jos ketkä, on siinä niin kuin sillanrakentajina meidän niin kuin virkakoneiston ja toisaalta meidän kohdehenkilöiden välillä. Meidän tarvitsisi tulla lähemmäksi toisiamme ja siinä me tarvittaisiin tällaisia esiliinoja ja välittäviä käsiä, jotka avaisi toisaalta meille virkakoneistolle sitä, miltä meidän toimenpiteet näyttää. Ja sitten taas toisaalta meidän niin kuin miesten ja naisten henkilöiden suuntaan sitä, että mitä me odotetaan heiltä. Toisaalta miten he voisivat kohdella toisiaan paremmin, yhteisöllisemmin, kannustavammin ja rikkoa sitä vankikulttuuria, joka näissä laitoksissa myös virkakoneiston etäisyydestä on päässyt kehittymään tietynlaiseksi. Mitä tällaisen yhteistyön vahvistuminen edellyttäisi? Varmasti se asiantuntijasana tai sanapari kokemusasiantuntija, se asiantuntijuus tarvitsee tunnustusta. Se tarvitsee boostia suhteessa meihin viranomaisiin. Eli se, että me tunnistetaan ja ihan oikeasti uskotaan ja nähdään, että nyt nämä ihmiset tietää tästä asiasta jollakin eri levelillä kuin me. Mutta jos meidän pitäisi vaan unohtaa se meidän erinomainen asiantuntijuus siinä itse kohtaamisessa ja olla enemmän vaan ihan ihmisiä. Tämä kuulostaa nyt siltä, että kaiken ytimessä on kohtaaminen. Mutta mitä tämä aito kohtaaminen sitten on? Mä lähden tapaamaan Vaasan vankilan pastoria Juha Haapaniemeä. Ja sen lisäksi, että hän on pastori, hän on myös psykoterapeutti. Se, että mä ymmärrän toista ihmistä, siis hänen ikään kuin matkansa tähän hetkeen. En vaan kuuntele, vaan kuulen sen. Ymmärrän hänen vaikuttimisiaan. Se ei tarkoita sitä, että mä jollakin tavalla hyväksyisin kaikki. Ei ihminen itsekään hyväksy kaikkea elämässä.
jos mä pystyn viestittämään sen, että mä ymmärrän, kuinka hän on tullut joskus sieltä aikojen alkuhämäristä pisteestä A tähän pisteeseen, niin kuin B, missä hän nyt on, niin se on keskeinen osa aitoa kohtaamista. Se pitää olla niin kuin jollakin tavalla turvallinen. Mä en saa olla niin kuin joku, joka niin kuin jollakin tavalla niin kuin uhkaa häntä. Ainakaan niin kuin vallankäyttäjänä. Et siinä pitää olla semmoinen niin kuin luottamus. Aito kohtaaminen vaatii niin kuin melkein väkisten niin kuin myös aikaa. Suuntaan koko ajan siihen, että ihmiset tulee, niin kuin, että hän on oman elämänsä toimija. Hän ei ole niin kuin minun työni kohde, vaan hän on niin kuin sinä, jolloin sinä ja minä, niin mehän ollaan aika tasavertaisia, niin kuin ainakin meillä on vastavuoroisuutta. Että sulla on sun persoona, mulla on mun persoona, eikä niin, että mä ajattelen, että jaha, mitäs mä tuolle tekisin. Jos ihminen sisäistää niin kuin asioita, että niistä tulee hänelle omakohtaisia, niin silloin hän niin kuin vie ne niin kuin mukanaan eteenpäin. Onko edes realistista ajatella, että me onnistutaan kohtaamaan ihmisiä koko ajan? Onneksi se ei ole niin kuin joko tai, vaan se on suunta. Pyritäänkö me edistämään sitä näissä tilanteissa vai ollaan lähtökohtaisesti niin kuin meidän asenne on se, että ei mitään kohtaamista tarvita. Tai lähdenkö mä siihen, että sulla on sun ajatukset, sanat, teot, elämän historia ja me lähdetään niin kuin sillä ei tarvitse tulla niin kuin valmista. Kyse on siitä, että suostutaanko me yleensä siihen asetelmaan. Kohtaamisesta tuli nyt väistämättä mieleen myös oman itsensä kohtaaminen. Iso elämänmuutosprosessi, vähäinen työkokemus ja kokemusasiantuntijatyön luonne asettaa monet tilanteeseen, jossa joutuu pohtimaan uudella tavalla esimerkiksi omia tai ammatillisuuden rajoja. Joskus tällaiset tilanteet haastavat jopa sitä omaa muutosprosessia. Mä luulin, että on työpaikat ja kaikki valmiina ja punainen matto rullataan siihen eteen ja ei mennytkään ihan niin kuin Strömsössä. Kun mulla olisi ollut paikka silloin, kun valmistuin Loviisassa, mutta palkkatuki tippui silloin siitä 100% 30%. Ja mä en saanut sitten sitä paikkaa. Mä sitten meidän kotiin masentuin, mikä johti sitten, että mä yritin auttaa pari ystävää siinä sivussa, mikä johti siihen, mä itse retkaadin. Tuttu ja turvallinen pakokeino. Vedetään pää sekaisin ja unohdetaan kaikki. Joskus päihdetoipujat saattavat palata vanhoihin tapoihin. Kokemusasiantuntijoiden kohdalla tilanne voi olla monimutkaisempi ja omat valinnat voi vaikuttaa itsensä ja omien läheisten lisäksi myös työyhteisöön ja asiakkaisiin. Tässä nyt tänään sanon jotain asioita, niin puhun jostain teemasta. Mun täytyy myös seisoa sen takana. Enemmän ne mun tekemiset merkkaa kuin se, mitä mä sanon. Tai siinä, kun työparina mennään, niin kyllä se on hirveän tärkeää, että pystyy luottaa puolin ja toisin. Että mä voin luottaa siihen ammattilaiseen ja että se ammattilainen voi yhtä lailla luottaa myös muhun. Koska siis kyllähän meillä kaikilla aina vaikuttaa myös se oma elämä ja mitä siellä tapahtuu. Sitten mä yhtäkkiä tajusin, mitä mä oon tekemässä ja soitin mun isälle ja isä tuli hakemaan mut pois siitä. Ja sillä reissulla ollaan nyt edelleenkin, että sit rupesi elämä ehkä vähän hymyilee taas. Että Elämässähän varmasti tulee vastaisuudessakin jotain pettymyksiä, niin miten sä nykyään sitten toimisit? nykyään mä yritän hoitaa ne silleen, pyydän apua. No, tässä ollaan. Huomattavasti helpompi. Kokemusasiantuntijuuden avulla me voidaan todellakin saada parempia, asiakaslähtöisempiä ja vaikuttavampia palveluita. Mutta ehkä päällimmäisenä mieleen jäi se, että me tarvitaan avoimuutta ja aidompia kohtaamisia. Ja jotta me pystytään niihin, niin meidän pitää tarkastella myös niitä omia ennakkoluuloja ja sitä omaa historiaa. Koska meillä kaikilla on joku historia ja me tuodaan siihen kohtaamiseen jotain tullessamme. Siis mun elämäni niin kuin aforismi on se, että 4 kertaa O. Oppiminen on onnistumista oleellisempaa. Elikkä ei tarvitse niin kuin painottaa sitä onnistumista,
koska eihän se välttämättä vie niin kuin me onnistuu ja sitten taas epäonnistuu, mutta jos mä oon valmis oppimaan, niin jotakin jää mulle niinku osaamiseksi, opiksi, että mä menen pikkuhiljaa niinku eteenpäin ja onnistumiseen itse asiassa ilman, että mun tarvitsee painottaa sitä. Ja sen takia se niinku elämässä oppiminen on onnistumista oleellisempaa. Tämä dokumentti on tuotettu osana Kokemusasiantuntijat verkossa -hankkeen kehitystyötä. Hanke on Euroopan sosiaalirahaston REACT-EU-hanke, joka rahoitetaan osana Euroopan unionin COVID-19-pandemian johdosta toteutumia toimia. Dokumentin toimituskuntatyöstä vastaa Laurea Journalin toimituskunta.